kanavalle. Ja... Okei, tälle kanavalle me tehdään kaikenlaista sisältöä, esimerkiksi kaikkia haastevideoita, maisteluvideoita ja joskus saatetaan ottaa vieraita mukaan ja joitakin pelivideoita ja semmosia. Nämä ei ole sitten mitään parhaita heti nämä videot, koska me varmaan opetellaan vielä tätä editointia ja sillä. Joo, ja se, että te tilaatte kanavan ja jne, niin silloin me voitais yhdessä teidän katsojien kanssa tehdä tästä kanavasta iso menestys. Me yritetään jotenkin tehdä näitä aika aktiivisesti näitä videoita, mutta me ollaan niinku 10-vuotiaita poikia, jotka käy koulua, niin meidän pitää eka tehdä niitä koulujuttuja, niin sitten kun on aikaa, niin me tehdään varmaan näitä videoita. Tämä video alkaisi olemaan tässä, koska no tähän ei oikein muuta voi sanoa, että se olisi Bye bye!